Hej sån alla! Idag ska vi göra en smaktest om det här läskdrycken som heter Vimto. Vimto är en svensk läskdryck. Jag har levt många år i mitt liv i Sverige. Och jag älskar Vimto. Så nu när jag fick veta att man kan också köpa Vimto från Finland, naturligtvis köpte jag den. Och nu får jag smaka min förälskade läsk. Öppna det ganska intressant ljud som det gjorde. Det var bara en tjup. Nå ja. Vi kan byta språket och puhua suomea tästä eteenpäin. Vari. No, ihan esimerkiksi toi tuoksu. Tuoksu itse asiassa aika pitkälle sama kuin toi Jernbru. Hyvin jännää sinänsä. Vähän ehkä tällaista mustikkaisemmalta. Siellä on mustikoita ja vadelmoita. Sieltä nyt on sellaisia vihreitä marjoja kanssa, jotka on ne viinirypäleitä. Siinä on varmaan viinirypäleitä vadelmoja. Sitten on tuote tästä ikos. Kohulääskävä ryyk me vinttus maks maistuu vinttolle. Viindruva, svarta viinbär hallon. Eli viinirypäleitä, mustia viinimarjoja ja vadelmaa. Näin. No, paskaan on puhuttu. Maistetaan limppari. Ai että. On kyllä todella hyvä limppari. Siis, no joo. Ihan, ja jälkimaku joo. Jälkimaku on vaan mielenkiintoinen. Siinä tapahtuu jotain siinä jälkimakuhalla. Tuota. Ei, on kyllä todella hyvä. Okei, tulee hymy huulille, niin kuin kuvasta näkyy. Tukkaa vähän sekaisin. Otetaan uusi huikka. Ai että. Todella hyvää limpparia. Maistuu viinirypäleet. Maistuu vadelmat. Joo, ei oikeastaan viimeiseksi musta viinimarja, joo. Tää on nerokkaasti ne maut tulee vaiheittain. Tää on aika niinku todella raikasta, makeeta, hedelmäistä, marjaista. Ei todellakaan kyllä voi muuta sanoa kuin, että pakko on kyllä saada lisää tätä tuotavaa. Onneksi se saa. Näitä vimptoja on muitakin makuja, mutta tämän testin perusteella kyllä suosittelen kaikille, ja siis muistin kun meni perusteella sitten kaikille, että tällaista tumman violettia. Mikä se varmaan, ei se ihan pinkki ole. Anteeksi, niin tumman pinkkiä, se on ihan pinkkiä. Pinkistä vähän tulee purppuraa häivähtävä. Tää missä on näitä viinirypäleitä ja appelsiinia ja sinisiä viinimarjoja. Arvasanaksi täällä tulee 5/5 ehdottomasti. Peukku lähtee kans pystyy. Ja sanon, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.